nyt on taas perjantai. Makkarat on käynnissä tässä, mutta ensin vähän julmaa. Mulla on kurkku aivan kuivana. Minä ajattelen yksi varitas, sen nimi on. Puolukkamehua ja vähän koskenkorvaa tästä muutama jääpala. No niin. Sitten tässä vähän koskenkorvaa. Aika paljon hätää. Ja yhtä paljon tähän jääpaloja tuosta. Ja sitten tästä puolukkamehua kanssa. Ja siinä se on. Tarvitsee olla niin paljon. Ja tästä vain sitten. No niin, kippis. Sitten vähän makkarasta. Täytyy olla kaunamakkara.